Tervetuloa kuntien digiviikolle. Välkommen till kommunernas digivecka. Tule mukaan kanssamme keskustelemaan kuntien digitalisointityöstä. Digiviikolla käsitellään digitalisaatiota ajankohtaisista ja kunnalle tärkeistä näkökulmista laaja-alaisesti. Och självklart finns också svenskspråkigt program. Mukaan digiviikolle kutsumme juuri sinut, kuntasi kehittämisestä kiinnostuneen. Työskentelet sitten kunnassa tai yhteistyössä kunnan kanssa. Poimi digiviikon ohjelmasta kiinnostavimmat sisällöt ja tule mukaan. Ohjelman löydät osoitteesta kuntaliitto.fi/digiviikko. Tervetuloa kuntien digiviikolle!